Huiman digiopetusmateriaali hurmaa opettajat ja oppilaat. Aloitusnäkymässä on oppikirjan ja tehtäväkirjan sisällysluettelo, josta on helppo siirtyä haluamaansa lukuun. Vasemmalle on koottu eri otsikoiden alle keskeisiä sisältöjä, joita opettaja saattaa tarvita läpi vuoden. Tehtävähakemistossa ovat muun muassa kaikki opetusvideot, kirjoittamistehtävät, monilukutaitovideot, ilmaisutehtävät, laulut ja Huiman jumppakoulu. Seuraavaksi siirrymme oppikirjan lukuun 12, jossa on katkelma Roald Dahlin suositusta lastenkirjasta Matilda. Digiopetusmateriaalissa opettajalle aukeaa näkymä oppikirjan aukeamasta. Vasemmalle on koottu kuhunkin lukuun liittyvät sisällöt. Oppikirja-otsikon alla on oppikirjan aukeaman lisäksi oppikirjan teksti ääneen luettuna. Ihmelapsi Matilda. 3 vuoden ikään ehdittyään Matilda oli opetellut omin päin lukemaan tutkimalla talossa ajelehtiviä sanoma- ja aikakauslehtiä. Kaunokirjallisista teksteistä on tehty juonipiirrokset. Ne auttavat oppilasta ymmärtämään ja kertaamaan kertomusten keskeiset tapahtumat. Kuvia voidaan tarkastella järjestyksessä tai kuvien järjestystä voi sekoittaa. Teksteissä voi olla myös oppilaille vieraita sanoja. Nämä sanat voi käydä sanaston avulla yhdessä läpi esimerkiksi ennen tekstin lukemista. Teksteihin on tehty opettajan tueksi myös tekstin sisältöä käsitteleviä tehtäviä. Näitä voidaan luokassa tehdä yhteisesti tai pienissä ryhmissä. Kirjaesittely on tehty jokaisesta Huimassa käsitellystä kirjasta. Monista kirjoista on tehty myös kirjavinkkausvideoita, joissa oppilaat vinkkaavat kirjoja. Digiopetusmateriaalissa on tehtäväkirjan, eriyttävän tehtäväkirjan ja S2-tehtäväkirjan aukeamat vaiheistettuine ratkaisuineen. Opittavan asian alla on kussakin luvussa opeteltavan asian tietolaatikko. Lisäksi kaikista kielitiedon asioista on video, joka voidaan katsoa yhdessä. Vuorosanat. Vuorosanat ovat jonkun henkilön puhetta. Saman videon voi katsoa myös Arttu-sovelluksen kautta. Oppilaat voivat katsoa videota esimerkiksi kotitehtäviä tehdessään. Kielitiedon asioista on digiopetusmateriaalissa myös yhteisesti tehtäviä harjoituksia. Sanelusammakot innostavat oppilaita tarkistamaan omaa oikein kirjoitustaan. Matilda oppi lukemaan jo leikki-ikäisenä. Sammakot loikkaavat avuksi, kun isojen alkukirjaimien, yhdyssanojen, kaksoiskonsonanttien tai lopetusmerkkien määrä mietityttää. Monilukutaito on tärkeä osaamisen alue. Huimasarjassa on useita alakoululaisille sopivia videoita, joihin on tehty valmiit kysymykset. Mikä tämä lukuhaaste on? Se on sellainen haaste, jossa on erilaisia haasteita, että on erilaisia kirjoja. Ilmaisutaitoharjoitusten tekeminen onnistuu helposti valmiiden, nopeasti toteutettavien tehtävien avulla. Kaikkiin lukuihin on koottu oppikirjan ja tehtäväkirjan tavoitteet. Jokaiseen lukuun on koottu myös arviointiohjeet. Täältä löytyvät esimerkiksi kaikkien jemmatehtävien arviointikriteerit. Jokaiseen lukuun liittyy monisteita, jotka opettaja voi tulostaa digiopetusmateriaalista helposti suoraan oppilaille. Huiman avulla innostut ja onnistut. Esimerkiksi kaikki alakoulun kielitiedon asiat on koottu digiopetusmateriaalin etusivulta avautuvaan kielitietolinnaan. Linnaan on kätevää palata uudestaan ja uudestaan, kun opitaan uusia asioita vuoden aikana. Kielitietolinnasta on tehty myös video, jonka avulla opittuja asioita on helppo kerrata. Tervetuloa kielitietolinnaan! Uskallatko mukaan?